Hei, tässä on Tapio T. Olemme jälleen Hakametsässä. Tänään ajetaan Pirkan yöpyöräilyä. Tervetuloa kyytiin. Harri, mitkä fiilikset? Ihan jees. Hienoa. Toivottavasti tää loppu tasare. Minkälaisella pyörällä sä oot liikkeellä tänään? Merillä, T3. Siisti. 26-tuumainen. Mäkään mielellään täytyy. Vintage Fillaristin sydäntä lämmittää, koska minä en ole ainut, joka täällä tänään ajelee Vintage Fillarilla. Sulla on täällä komia motobekane. Joo, se on tämmönen noin 40 vuotta vanha alumiinirunkonen, eli ei ihan hirvittävän painava vekotin. Siinä on kaikki paitti toi takaratas niin aika lailla alkuperäistä. Siellä on 7-vaihteinen, ei ole 6-vaihteinen, mutta muuten on niinku samanlainen kuin mitä se on Ranskasta tullut vuonna 80. Aika komia. Yöpyöräily on rento tapahtuma, että nyt kevein mielin liikkeelle. Ja siis tässä vaiheessa ajattelee, että lähtee rentosti polkemaan, se unohtaa viimeistään tuolla risteyksessä. Joo. Sitten on ihan hapuna, kun tulee takaisin. Turvallista matkaa sulle. No niin, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja ajaa. Kiitos. Niin tämä sade vai? No älä. Näköjään sama, vedetäänkö päivälenkkiä vai yölenkkiä, mutta aina tulee vettä. Tietää, että meikäläisillä on ketjussa uudet öljyt. Tuppas näyttämään kättä. Perästä.
ykkösen kohdilla keskinopeus on jotain 26.30. Voi olla, että tällä kertaa tulee tehtyä ketjut kireällä. Pirkan yöpyöräilyn nopeusennätys, mutta mikään kilpailu tämä ei olekaan. Mutta kun fiilis on semmonen, että tänään vedetään lujaa, niin sitten tänään vedetään lujaa. Vai mitä? Niin, eipä tarvitse olla sateessa ainakaan tarvitse. Niin, ei tänne asumaan vihti jäädä. Paitsi että se saunan lämmittäjä tulee jossakin perässä. Nämä on ihmeen kevyitä, kun ei ole tässä vaiheessa plus 100 kilometriä nykyisen mittarilukemaan. Katsotaan hyytyykö hymy tuolla Murolen kanavatiellä. Haluatko sä tulla eteen välillä? Muistetaan, että nämä et on vaan työläin. Näin jo. Haluttiin katsoa, onko täällä meidän Harri vielä letkassa mukana. Mutta mehän käännetään kohta jo takaisin päin. Ajetaanko toisen kerran? Tämä on se yö, viikko ennen juhannusta, kun Muroleissa on yöelämää. Kuuletko Muroleen yöelämän kutsun? Voi tietoisen noin korviin seiriin ihan. Saa tulla sieltä sitä Muroleen hankkurilaista. Niin. Sitä, missä on leipää ja suolapu. Se on hyvä vehe tämä pyörä, kun tässä on renkaat tällä, niin tämähän menee ihan itsestä. Se on semmonen hevonen, joka kuttelee jalakota. Hymyä ja iloista matkaa. Harri on taas matkassa. Ryhmä on täysi. Ihaillaan nyt tätä koskea tässä oikein urakalla, koska tästä on niin monesti sykitty 50 ohi edellisinä kesinä. Katsellaan milloin meidän yksi ystävä saapuu tuolta taustalta tänne. Seuraamme taas. Mikä fiilis? Kohta saa soppaa. Nyt ottaa kyllä kaverilla koville. Onneksi tähän hintaan sisältyy keskeytyskuljetus, jos kävisi sillä tavalla, että väsymys iskee kesken matkan. Ja katsellaan nyt, että kaveri selviää taukopaikalle ja ihmetellään siinä sitten, että mikä homma jatkuu.
puolen yön löi kello. Lähetäpä sopaa. Onko jää? Saako täältä soppaa? Kiitos. No niin, aloitetaanpa sopalla vaikka. Siinähän sitä alettiin sopan syöntiin ja nautittiin murolleen yöelämästä. Siinä soppaa syödessä Harri totesi, että hänen on parasta tänä yönä tilata keskeytyskuljetus, koska väsy oli iskenyt. Kello huutelee 12:30, kun tässä tehdään lähtöä täältä murolleen yöelämästä. Eli täällä on niin villi meininki, että aitat ja pyörät kaatuu murolleen yöelämässä. Eli tarkoitus tästä niin kuin näin vakavammin ottaen on jatkaa kovalla sykkeellä maalia kohtia. Joo, täysiä. Alussa vahva ja lopussa täysiä. Alamäessä ketjut kireellä. Kiitos murolleen yöelämä! Kiitos! Näin tehdään! Täällä on mennyt jo huolto kiinni. Näinpä. Rusinat on levinnyt taas. Tasku on varmaan täynnä kuraa. Kiviset ja suraset. Lähin käy mäet ennen kuin loppuu kokonaan. Nyt vedetään Eerolan suoraan. Millainen meininki? Kyllä, tämä tästä loppuun asti menee näillä sykkeillä. Mahtavaa! Nopeusennätys 26.23 on keskinopeus siinä vaiheessa, kun Hakametsän jäähallin läheisyydessä oleva lämpökeskuksen savupiippu häämöi. Oli niin vauhdikas lenkki, että... Ei muuta kuutta kertaa. Joo. Tästä ei kyllä näe enää mitään. Tästäpä näkee. Me saadaan nyt mitalin. Nyt on kato. Kukitos seremoniat ja kaikki. No niin. Meneekö läpi? Menee. Nyt on kuule kello tasan 3. 01. Se on alle 6 tuntia. Hei. Virallinen pyöräilyosuus päättyi tähän, mutta älä mene vielä minnekään. Nyt seuraa yöpirkan jälkinäytös. 3, 2, 1 ja aja. Ja sitten me totta kai leikataan itsemme lähtemään sen ensimmäisen porukan perään. Aivan keinoja hei. Vai dokumentti? Se paljastui heti. Niin, silloin siinä alkupuolella alkoi tuntumaan siinä letkassa, että ei tässä jaksa kahta yhtä vetää koko yötä. Eli siinä otettiin se irtiotto. Siinähän se koko yö olisi mennytkin.
Niin. Ja sitten sen irtioton jälkeen huomattiin, että siinä on meidän perässä iso letka sankareita. Jos Kaupin kanunoilla on kanunajuna, niin meillä oli vintagevelojuna tänään. Se juna veti kyllä hyvin. Veti, mutta piti päästä vaan vaunut karkuun, että katsottiin, että ystävä oli mukana. Urheasti jakso Muroleeseen asti. Terveisiä Harrille. Pitäisikö se pieni tuuletus tehdä sen kunniaksi, että yöpirkka meni alle 6 tuntiin? Aaltoja. Alle 6 tuntia. Ja hei, sitten se murolelainen horkankarkotusjumppa. Murolee yöelämässä pitää myös tanssia. Niin. Se oli pyörän kanssa tämmönen. Ensi vuonna kaikki tanssii tätä. Hei, kiitän sua, että katsoit tämän videon. Toivotan iloa sinun päivääsi. Ja me näemme seuraavalla kerralla jossakin joskus. Tosi kiva, että olit mukana. Heippa!